ja Fillari-info. Moikka! Tässä tulee ohjeistus pyörätilauksen tekemiseen. Pyörän voi hankkia kahdella tapaa, joko paikan päältä tai verkkokaupasta. Paikan päältä liikkeestä pyörän hankinta tapahtuu näin. Valitse mieleinen pyörä. Kirjaa tiedot MyBike-järjestelmään ja lähetä MyBike-tilausvahvistus pyöräliikkeelle. Saat pyörän mukaan liikkeestä heti. Ilmoitat välittömästi etufillarille pyörän runkonumero ja toimituspäivämäärä, jotta pyöräetu käynnistyy ja vakuutus astuu voimaan. Verkkokaupasta tilatessa valitset ensin mieleisen pyörän. Kirjaa pyörän tiedot MyBike-järjestelmään ja lähetä tilausvahvistus osoitteeseen tilaukset@etufillari.com. Asiakaspalvelu hoitaa pyörän tilauksen puolestasi. Kun pyörä saapuu postissa, ilmoitathan heti pyörän runkonumeron sekä toimituspäivämäärän MyBike-järjestelmään. Siinä koko pyörän tilaus. Tutustutaan meidän muihin videoihin ja laitat kanavan tilaukseen. Ei kun kovaa ajoa!